Hyvä Anni! Hyvä Anni! Älä anna periksi! Älkää antako periksi Anni ja Roosa! Siihen vaan mukaan! Hyvin menee! Hienoa! Ja Roosa! 2-0-4. Hyvä Venla! Hyvä Venla! Hyvä Venla! Viimeinen poristus! Lähtee! Jessin päättystyttö lähtee tässä näin. Kato niin pitkässä. Mä olisin todellakin jossain tässä menossa. Ja Lea Kotila nostaa selkeästi vauhtia tässä 200 metriä jäljellä. Loppukiri lähti jo 250 metrin kohdalla. Eroa syntyy. Ei. Miten se vielä? Tuli siirret maitoa. 600 metriä ja Kotila vaan maaliin. Hyvä Anni! Hyvä Anni, purista! Hyvä Anni! Hyvä Anni! Anni, sä loppuun asti sä pääset kyllä! Auta käsillä! Auta käsillä! Auta käsiä Anni! Vietämään ensimmäisen erään. Kiinni! Ja jalkalo on pyritty toiseen.